Morjesta, mun nimi on Teemu. Just tuossa hetki sitten fiilistelin, että oli tarkoitus tehdä, mä teen tuommoista pikkusta haastattelusarjaa, jossa mulla on aina viikoittain tyyppejä haastateltavana. Ja yllätys, yllätys, jälleen kerran, ei ollut ensimmäinen kerta, niin kävi silleen, että syystä tai toisesta niin ei saatu tämän viikon haastattelu aikaiseksi. No, mulla oli siinä, että no ei mitään hätää, että mulla on kyllä työhommia tuossa tehtävänä, niin mä menen sähköpostiin ja kattelen sieltä päivän jutut, joihin pitää vastata ja joihin pitää jonkinlaista reaktiota antaa, no, mutta ei se mitään, sähköposti jumittu ja nyt se on siellä mukavasti käyttökelvottomana odottelee uutta elämää. Ja mietin tuossa hetken, että tämä on kyllä sellainen teema, mikä mulla on toistunut elämässä aika monesti ja koska se on mulla, niin varmasti monella muullakin on se kokemus. Eli se on se, että elämä aika harvoin menee silleen, niin kuin sitä itse suunnittelee. Itse asiassa en tiedä yhtään ihmistä, kellä se olisi loppupeleissä mennyt, niin ja niin yksinkertainen asia kuin se loppupeleissä onkin, ja niin kuin nämä kaikki mun jututhan on tosi yksinkertaisia, eihän näissä ole koskaan mitään uutta, että samaa kierrätetään ehkä vaan sitten pienillä twisteillä ja kokemuksella, mitä siitä on itse saanut, niin ehkä jollain tasolla muokataan se oman näköiseksi, mutta koska oma elämä ei mene koskaan niin kuin sen suunnittelee, niin siinä on tosi pieni oivallus, minkä voi tehdä kyllä, ja jotenkin tuntuu, että sen oivalluksen saa varmasti tehdä loppuelämän aina kerta toisensa jälkeen. Mutta se oli niin kuin tässäkin, että oli asia, minkä oli suunnitellut tapahtuvaksi, oli haastattelut, oli työjutut. Ja sitten tapahtuu jotain, joka mahdollistaa sen, että niitä ei pystykään tekemään. Siinä tapahtuu mun mielestä sellainen ilmiö, että me tavallaan nakataan sellainen ajatuskoppa tai ajatus ehkä saavi tuonne taakse. Me lähdetään sitä kantelemaan sitten tosi pitkän aikaa. Ja me voidaan harmitella sitä, että voi ettekö nyt tämä asia ei mennyt niin kuin sen oli suunnitellut. Ja niin kauan kuin siitä ajatuksesta pitää kiinni, niin se tuntuu se raskaus siellä saakeli selässä aika pitkään. Ja siinä on jännä ilmiö, koska mitä kauemmin sitä kantaa, sitä saavia siellä takana, niin sitä enemmän missaa elämää, joka sillä hetkellä tapahtuu. Ja nytkin jos mä mietin tätä, niin okei, homma ei mennyt taas niin kuin piti, mutta mitä se mahdollisti? Se mahdollisti sen, että pystyi tulemaan ulos kuuntelemaan linnunlauluja, pikkuinen mukava sade tuossa, poikakin nukkuu tuolla, niin saa hetken tässä omikseen fiilistellä, niin tää on aika siisti hetki oikeastaan. Ja, mutta jos mä olisin kantanut sitä lastia tuossa pitemmän aikaa, niin mä olisin missannut tämän. Mä olisin missannut kaikki jännät asiat, mitä tässä tapahtuu ympärillä. Ja se on kyllä harmi. Se on kyllä tosi harmi, koska jos miettii, että nyt tämä aika on ehkä sellainen, että me luodaan kaikkia ajatuksia, toiveita ja erilaisia tämmöisiä aarrekarttoja, tavoitteita, suuntia, päämääriä, mitä kohti me halutaan mennä. Ja ne voi olla tosi hyviä juttuja, en sano sitä, etteikö niitä kannattaisi tehdä, niilläkin on totta kai oma paikkansa, mutta mitä vahvemmin me jäähän niihin kiinni, mitä vahvemmin minä jään niihin kiinni, niin sitä enemmän mä missaan tätä ihmeellistä elämää ympäriltä. Mitä enemmän mä kannan niitä ajatuksia, että mitä olisi pitänyt tapahtua, niin mä missaan sen, että mitä tässä hetkellä on mahdollisuus tapahtua. Ja se on jotenkin jännä, koska se on loppupeleissä niin valtavan pieni juttu, mutta se kokemus on silti niin iso ero siinä. Ja voisi jotenkin ajatella näin, että maailma on kuitenkin sen verran isompi ja ihmeellisempi kuin meidän oma pieni mielemme, että okei, ne on tosi tärkeitä ne suunnitelmat ja ajatukset, mutta voisiko olla, että sillä elämällä itsellään jotain paljon suurempaa tarjottavaa, mitä me voitaisiin ottaa vastaan, jos me pystytään jättää se meidän oma lasti taakse. En tiedä. Voisi olla, että on. Ainakin itse mä koen, että varmasti loppuelämän saa puntaroida sitä, että on joku juttu, se ei toteudu ja mitä nopeammin pystyn siitä päästään irti, niin sitä nopeammin pystyn pääsemään taas tämän hetken mahdollisuuksiin kiinni. Se on kyllä siistiä. Ja nyt jos miettii asiaa, niin tuskin kellään menee asiat ihan täysin niin kuin suunnittelee. Eli ehkä on vaan hyvä opetella sitä entistä enemmän. Päästään niitä lasteja, niitä toiveita, ajatuksia, päämääriä hetkeksi irti ja luomaan taas siinä hetkessä uutta suuntaa. Ja taas päästään irti. Eli tämmöinen mukava sykli, jossa otetaan, päästetään molempiin suuntiin tapahtuva liikettä, joka sitten ehkä mahdollistaa sen, että päästään liikkumaan myös elämässä eteenpäin. En tiedä. Mä tain jäädä kuuntelemaan näitä lintujen lauluja hyvällä tsekällä tai ottaa vielä pikku päikkäritkin tässä nyt, kun tämmönen tilaisuus sallitaan. Ei muuta kuin kiitos, kun jaksoit taas kuunnella. Seuraava seikkailu. Moikka!